Hei oikeesti, nää vie mut ulos. Mulla poksataan masu kohta. Alkaa sattua ja sanoo pum. Ymmärrätkö? Sanoit viimeksi, että vielä 15 minuuttia. Mä katson matchin loppuun ja sitten vien, mutta katso. Meni jo tunti ja minun pitää pissata. Jos ei kohta ala tapahtua, niin kerro naapureille, miten sinulla on tapana pukeutua naisten vaatteisiin ja koittaa kuvia. Niin, en halua uhkailla, mutta olen valmis tekemään mitä täytyy. Okei, nyt lopetat kuvaamasta dokumenttia mun kustannuksella ja viet mut ulos. Tai kustan sun Xboxiin. Niin, tai pahempaa, alan kakkia sun suuhun kun nukut. Alkaako tapahtua? Ruma mies! Hei oikeesti, hae hihnää vie mut ulos. Mulla paskahtaa masu... Mulla paskantaa masu kohta. Voi vitsi. Taas. Hei oikeesti, hae hihnää vie mut ulos. Mulla poksahtaa masu kohta. Mitä?